No niin, mä oon nyt ottanut vittu 15 minuuttia tässä sissapiippuun. Vieressä olevat saa sissapiippuun. Kuolema on vituttavasti. Pitää saada vähän huumeita nyt tänne. What's up, Levelin katsojat? Nyt lähdetään vähän safarille. Ja kuvataan vähän tällä uudella kameralla. Katsotaan minkälaista materiaalia täältä tulee. Täällä taas naisia odotellaan vähän. Se on nyt 5 minuuttia myöhässä. Meikit näköjään pitää ottaa mukaan safarille. Se on se tärkein juttu. Täällä on hiekkamyrsky. Niin kuin näkyy tuolla. Lähetään hiekkamyrskyssä aavikolle. So where you wanna sit? I have 4 more guests come. Where can I take good video? No niin, nyt lähdetään aavikolle ja... No nyt tää oli yksityismatka. Niin mäkin. Mut eipä ollutkaan. Täältä tulee vaan kasuaalisesti joku prätkä vastaan. Bonjour. Hello, hello. No niin, nyt on vieraat kyydessä ja nyt jatkaa matkaa. Ja kärmeitä. Parane eksyy reetiltä, ettei kärmes iske tuolta. Ei kuulemma skorpioni tapa, mutta kovaa kipua aiheuttaa. Tääkin on hauska, kun on asutettu nyt nää seudut, niin kaikki sellaiset vanhat legendat, niin näitä kamerilla on selässä sen vedet, niin ne on nyt murskattu. Just piste. Että alkaa toi kotka show. I have a big hand. That's fine, that's perfect, because I know he will sit nice and still. All right, thanks. Perfect. So here we have my colleague, his name is Bhakti, but we call him Kahwa Ji. So like I said, in Arabic we call this coffee as a Kahwa, so that's why we call him Kahwa Ji. How we make the coffee, how we cook the coffee. First, he roast some coffee beans on the fire, and after roasting the beans, then he crush them, not to make them powder, just chop them a little bit, then boil in the water.
for 35 to 40 minutes. And last few minutes, there is some cardamom for test. So nothing else, just some roasted coffee beans and some cardamom. They boil in the water. And this coffee, as you can see, is cooking on the same. So this is different coffee. This is called Turkish coffee. That just a green water. So this is the place where people can see camels flying. See lots of shisha there? So later on, if you like to smoke some shisha, you're most welcome. You can come here. So my colleagues will be available there. So they will serve you shisha to see camels. Good evening, ladies and gentlemen! Good evening! Are you having fun? Yes! Have you learned a lot? Yes! Oh, okay, what's the name of the national tree of UAE? Tree! Which one? That's it. Now, I would like to give you a small presentation about what we are going to eat. You are going to eat delicious food. Long time ago, yeah, when the Bedouins used to live in this desert, they used to celebrate some times, for example, wedding time or celebrations, family celebrations. They used to invite to everyone. They used to travel for long time. I have a few days, few weeks to get together. And when the host used to have all the people in their camp, so they used to offer a lot of food. Tonight we will try to do it in the same way, like 500-600 years ago. Yeah? Täällä jengi kyselee mun YouTubeen. No niin, me aletaan nyt syömään. Katsotaan tuossa ruokapöydässä. Thank you. Split, lamb, chicken. From the goose? He will give you cutlery as well. Enjoy. Hello. So what is this? This is the goose called tomato sauce. Yes, ma'am. But not spicy. What? Yes, because I only eat lamb. Thank you. Oh, I'll come back later. No. I'll come back later. I need to take video. And lamb. Lamb is this one. Hey, sir. Thanks. I see you. Awesome. Excuse me, behind. Is it guesty? So chicken. What's this? This is chicken tagine, okay. A Moroccan style dish. Thank you. So it's chicken with some olives, vegetables, and that's exactly the same. The only one you're missing is some rice. No, yes, with nuts, please. Vegetable sauce? Yes, sure. On the top? Yes. Thank you. So this is all. Yes. And okay. Chicken, we have the camel meat. Camel meat, oh, as well. Camel meat and chicken haris. So where is the camel meat? Yes, the camel meat is just over here. Would you like to try haris as well? What's it's that? A traditional dish. Haris, it's a chicken and with a wheat flour boiled together. Okay, let's do it. Can I? It's really delicious. Make one more piece. Or enjoy. Camel meat. Thank you. I come back for them. Huhhuh, nyt on kamelin lihaa lautasella. Katsotaan miltä maistuu. Tää hakee vielä haarukka ja veitsi ja vähän juomista tosta. No niin, nyt ollaan täällä ruokapöydän ääressä. Vähän kamelin lihaa maistaa tosta. I'll take this guy.
Vähän sitkeätä, mutta... Ihan maukasta. Did you eat the camel meat? How was it? Decent. What do you think? A little... Need to chew a lot. Yeah, chewy. Yeah, the lamb I thought was very good. Ei, lammas on hyvää. Testaa sitä sitten. Oh, Eva Longoria. Ihan sikä hyvää tää lammas. Mitä? Jotain sellaista se oli se yksi. Vähän. Marokkolaista tyylistä kanaa. Mm. Tämä on tosi hyvä. Ja kaikki tehdään täällä leirissä nämä ruuat. Traditionaalisesti on kyllä ihan uskomaton maku. Jokaisen jakson kohokohtaa Junnu syömässä. Mutta ei tässä kummempia, me jatketaan syömistä ja palataan jälkiruuan parissa. Okei, nyt mennään hakemaan vähän jälkkäriin. Täällä onkin piippuhöyryt päällä. Oho. Ei sitä jälkiruokaa näköjään vielä olekaan. No niin, Junnu tuli turhaan jälkiruokaa hakemaan. Ei kun onhan tässä. Jumalan kautta, kattokaa mitkä herkut. Siinä on vähän liian terveellistä ehkä mulle, mutta otetaan nyt tosta parit. Parit beduiiniherkut tosta. What is this? Arabic donuts. Arabic donuts. Yes. Not too much, man. I'm full. Okay. Yes. Some cutlery, some fork, maybe. I have on the. Well, yeah. Yes, it's fresh. It's new. Thanks. Enjoy. Eikö se syy aina, että sä oot syönyt niin paljon? No niin, arabialainen donitsitesti. Maistetaan. Mä oon ihan täys. Mä otin sulle vähän mansikoita. Mä en tuonut sulle yhtään. Oho. Ananas testiin. Tosi fresh. Entäs nää viinarit? On. No viinirypäleet. Mitkä on viinirypäleet ruotsiksi?
Wien Rugor. Wien Rugor. Wien Rugor. Wien Rugor. Wien Rugor. You're an honest worker? Haluatko polttaa? Niin. How much is it? Oh, is it free? Okay, we smoke then. No niin, mä oon nyt ottanut vittu 15 minuuttia tässä sissapiippuun. Vieressä olevat saa sissapiipun. Huhhuh, kuolka on vituttaa. Pitää saada vähän huumeita nyt tänne. Mitä? No ihan sama, noi ootte tos kauemmin, tai se vähemmän kuin mä. No niin, nyt tulee Beduin shisha people vihdoinkin, pitkän odottamisen jälkeen. Tässä on kuulemma möyhöäkin seassa. No ei siinä kuin vissiin nikotiiniin. Mut hotellille ei saanut edes nikotiinikaan, joka oli kyllä ihan gay. Siellä maestro sekoittelee mikstuura. Since how long are you sitting here? 10, 15 minutes. No, they gave to others, but not that. It's okay. You got to Hina? What? Hina, Hina? Yeah. Bought him. Tää seikkailu. No niin, eikö haluta lopettelee täältä Beduinikylästä ja lähdetään tuonne Dubaihin päin takas. Otetaan sieltä vielä vähän videomateriaalia. Dubai on upea yöllä, hienot valot, hienot kaikki. Ja hyvä meininki. Ja ei kai tässä muuta kuin vähän vielä möyhöä aivoihin ja se on morjes.